Hei hei, moikka Annika! Moi! Eli sä oot Annika, minkä ikäinen, mistä kotoisin? Mä oon 23 ja Espoossa asun nykyään. Joo, työskentelet vai opiskeletko? Molempia. Mä oon Laureassa. Liiketaloutta opiskelen ja sit mä oon ihan perus S-Marketissa töissä. Joo. Seurustatko? Ei! Oh, se tuli tosi sieltä! Hei! Onks nyt tätä talon varten vähän niinku miettinyt just, että lähet niinku sinkkuna sinne? No ehkä vähän. Et jos olisi vaikka nyt napannut melkein just viime metreillä joku, siksi se olisi ollut syy? No vähän niin kuin melkein tapahtui silleen, että melkein nappasikin ja bla bla bla. Kyllä mä päätin sitten, että ehkä mä lähden vaan sinkkuna. Itse asiassa on mun mielestä hyvä juttu. No. Koska siellä on yksi juttu sitten taas vähemmän stressattavaa. Niinpä. Eikä tarvii ikävöidä eikä niin surkuutella ja kaikkea. Mutta mitä sä odotat tältä kaudelta, millaisia miehiä siinä tapauksessa? No toivottavasti hirveän hauskoja. Tai sellaisia, jotka tekee kaikki jeppuja munkaan. Joo, mutta mitä muuta sä odotat tälle kaudelta? No jotain kivoja viikkotehtäviä. Ei mitään tylsää. Mä en jaksa hirveästi istua tai siinä vaiheessa mä just hermostun ja sit mä rupean alat siivoon. Eli siivoustehtäviä viikkotehtäviä? Ei. Mut sähän olisit hyvä siihen. No okei. eli niinku fyysisiä tehtäviä kuitenkin. Joo. Ja sit vähän ehkä voi myös silleen miettiä. Koska sit siitä tulee ihan hauskaa. Joo. Onko sun mitään taktiikkaa, millä sä aiot pärjätä talossa? Ei. Mä taktikoin. Mä vaan biletän. Bilettämällä eteenpäin, joo. Millaisia tehtäviä sä et halua taloon sitten taas? Mitä alaston tehtäviä? No joo. Joo, no niitä mä vähän epäilen kyllä. No ikinä ei tiedä salaisuuksia. Mitä se tulee Mitä sellaisia, mikä olisi niinku silleen, että tavallaan, että kaikilla olisi hauskaa, ettei tulisi sellaisia tilanteita, että musta jonkun persä näkyy kaksi vuorokautta. Joo. Sitten sille ei ole mukavaa. Niin.